poika. No niin, no niin, no täältä niitä otetaan, no niin, no niin, no niin. Otetaan, no niin. Joo, kyllä se on hyvää, kyllä se on hyvää. Noi, kyllä se oli hyvää ja vähän jätetään varasto. No se meni hyvin. Se alkas. Seuraa. Hyvä poika! Hyvä poika! Hyvä! Ui! Voi! Hyvä! Pakeni vaan! Hieno! Kiitos! Onpa hieno! Se oli hieno.